Moi! Mä oon erilainen nuori. Mun vanhemmat antoi mulle aavistuksen oudon nimen Suomen ammatillisen koulutuksen kulttuuri- ja urheiluliitto. Mutta ei sitä kukaan ikinä osaa sanoa, niin Saku käy hyvin. Mä oon Saku, noin 60 aktiivinen nuori. Ja mä oon täällä sen takia, että mä pidän huolen, että sustakin voi tulla aktiivinen kansalainen. Mutta ei susta ikinä tuu aktiivista, jos et sä harrasta mitään. Mutta ei se mitään. Mä pidän huolen, että sä harrastat. Peli käyntiin, pallo tänne. Pallo! No, vapautuneemmin! Ei puristeta sitä mailaa siellä! Hyvät tytöt! Te voitatte tän kisan! Pitäisikö sittenkin katsoa vähän tarkemmin? Aikalisä! Eli lyhyillä syötöillä mennään keskustan kautta. Hyvä siitä tulee. Mä näen tässä paljon hyvää. Te voitatte tän. Tiedättekö mitä on tansanialainen jalkapallo? No Kokkolan poika kertoo. Jalkapallo se on futsal ja itse tehdyllä pallolla. Pallossa pitää olla villasukka sisällä ja sitten paperia ja se on naruilla kääritty ympäri. Hyvinhän se osasi puhua, mutta eikä poika se osaakin pelata. Peliä! Ei sydäntä enemmän mukaan. Aivan mahtavaa. Kuunnelkaa. Kun hyppäsin laatikkoon, taikuri sahasi minut kahtia. Yleisö putosi penkin alle, silkasta hämmästyksestä. Ihan totta, sahanterä vain kutitteli kylkiäni. Onneksi kukaan ei pelästynyt verta. Se tuli taikurin sormesta. Minä lumosin käärme. Minä lumosin käärmeen ja kesytin tiikerin. Ja lopuksi menin Pellen kanssa naimisiin. Lisää liikettä jengi, tähän tahtiin, tähän tahtiin. En putoa biitistä, liian monta runoa rimistä. Meillä on aika höpöttää teille vähän ja mä ajattelin kertoa ihan pikkusen Sakusta, Asiaa, joka näitä kisoja kunnon järjestää. meininkiä. Eli sana Saku ry tulee sanoista Suomen ammatillisen koulutuksen kulttuuri- ja urheiluliitto, joka on siis ammatillisen koulutuksen oma tämmöinen kulttuuri- ja liikuntajärjestö. Sen tehtävänä on tukea ja edistää koulutuksen järjestäjien perustehtävää tuottamalla liikunta- ja kulttuuripalveluita. Saku ry myös aktivoi jäsenyhteisöä järjestämään erilaisia tapahtumia ja palveluita itse, ja kohderyhmänä on sekä opiskelijat että henkilöstö. Ja jos sä haluat järjestää, ryhdy liikuntatutoriksi. Se kannattaa. Tehkää muistiinpanoja. Kirjoittakaa ylös, mitä Sakusetä tarjoaa. Kokemuksia, muistoja, hyvää mieltä. Puheenaiheet 041 555 629. Tiedätte varmaan sen tunteen, kun on tosi nuutunut olo ja chatit alkaa telkkarista eikä leffoja tuu paitsi pelkkää Chuck Norrisia. Silloin kannattaa lähteä jääkäslompalaan. Hoi siellä alhaalla! Mä lähden tästä! Nähdään ylhäällä! Mä oon kyllä suhun tosi tyytyväinen. Oikeesti. Eihän näistä mitään palkintoja jaeta, mutta ne tulee kyllä sitten myöhemmin. Jokainen sun suoritus on muistissa, koska joka ikinen liike on tärkeä. Kaikki sun askeleet, lyhyet tai pitkät, ne vie kuitenkin eteenpäin. Ei haittaa, vaikka et tulis maaliin ekana. Sä voitat tän kisan.